Sami Ruusuvuori, Helsingin poliisisoittokunta esiintyy valtakunnallisilla puhalinpäivillä Espoossa 15. maaliskuuta. Mitä konsertissa on luvassa? Konsertin nimi on Poliisileijona ja karannut konna. Ja nimensä mukaisesti konsertissa nähdään poliisileijona ja rosvo. Siellä on myös Nalle ja vähän muita hahmoja. Eli tämmöinen näytelmällinen konsertti lapsille, jossa sitten on myös liikennevalistusta luvassa. Kenen kannattaa tulla tänne konserttiin? No, sanotaan, että 3 vuodesta ylöspäin. Että ollaan päiväkoti-ikäisestä sitten 5.–6. luokkalaiseen alakoululaisesta. Ja tietysti sitten kaikkien muidenkin poliisisoittokunnalla on tosi pitkät perinteet näissä lastenkonserttien pitämisestä. Jos mietitään, niin Jori Malmsteinin ajoista lähtee jo liikennelaulua on laulettu ja esitetty ympäri Suomea. Eli kyseessä on koko perheen konsertti, johon myös puhalinmusiikin ammattilaiset on tervetulleita ottamaan ehkä vinkkejä, miten hyvä lastenkonsertti toteutetaan. No sinä sen sanoit. Tervetuloa. Kiitos.